nyt päästäis pelailemaankin. Varmaan jo 5 kertaa, kun me aloitan tämä ala. Kaajasta ei ole pohjassa. Pikku sotkassa. Mulla pitäis pysyä suorassa. Kamburoi tippu. Kuka aukas oven? Miks et sä osaa juosta? Vieläkin vinossa. Suoristus. Pusti päänsä. Mä näitä satana on vielä täällä ulkoa. August 1839. Don't be afraid. God. Elijah.
kuluja. Täällä ei muistaakseni. Miten? Täällä on vissiin pölyt. En tiedä, onks niin aloin pelannut tämän. Tämän amneesin perustarinalla pelannut läpi, mutta sitä on jo reipas vuosi aika, että kaikkia en luultavammin nyt muista enää. Jotkut säikätyskohdat voimme yllättää ne aika varmasti. Jahka päässä sinne kelloon. Pas mukavan näköinen päin. Later that evening, May 17th. I was. Anteeksi. Helvetin se tuo.